tähän väliin naamarinsa riisuvan kommunistinuoren terveiset. Kovin moni kiekkovieras ei ole riisunut naamariaan kameran edessä, mutta tämä juti on poikkeus. Minna Mentulan mukaan mielenosoitus oli pääosin onnistunut ja verrattain rauhallinen. Euroopankin mittakaavassa siis eihän tämä ollut edes mellakka, tämä on tällainen tosi rauhanomainen mielenosoitus. Et kun miettii vaikka mitä tahansa Euroopan toista maata, missä osoitetaan mieltä, niin kyllä siellä menee ikkunoita paljon enemmän ja tulee vahinkoa. Tampere-talon edustalla kahakan jäljet ovat yhä näkyvissä. Mentula kertoo osallistuneensa mielenosoitukseen vastustaakseen oikeistovoimia. Voisi sanoa, että hyvinvointivaltio on niin kuin täysin järjestelmällinen alasajo tässä viimeisten hallituskausien aikana. Nyt se varmasti saa ihmiset suuttumaan ja kun ei sanota ikinä vastaan, niin oikeisto näkee sen, että nyt se voi pistää vielä kovemmat panokset kehiin ja aina ollaan vaan niin kuin hiljaa. Et eihän siitä, kyllähän sitä tietää, mitä siitä tulee ja on huomannut, mitä siitä tulee. Eriarvoisuus kasvaa ja köyhät köyhtyy, rikkaat rikastuu. Kommunistisen nuorisoliiton aktiiveja oli mukana mielenosoituksen organisoimisessa. Itsenäisyyspäivän jälkeen julkaistussa tiedotteessa järjestö toivoo Suomeen lisää mielenosoituksia. Voisi sanoa, että rikkaat käy luokkasotaa köyhiä vastaan ja on voitolla selvästikin. Ja pitäisi nostaa sitä meidänkin luokkasotaa, kuten me mielenosoituksessa huudettiinkin. Mentula tuomitsee väkivaltaisuudet, mutta pitää kahakointia joskus tarpeellisena. Väkivaltaan mä kyllä vastustan aika lailla kaikissa tilanteissa, mutta tietenkin joku pienet omaisuusvahingot ei välttämättä ole niin kuin sellainen, mitä pitäisi ehkä kaikissa tilanteissa välttää. Et jos on oikeasti nytkin on ollut niin hiljasta kaikenlainen vastustus, että jos se saa huomioon, niin eihän se ehkä hyväksyttävää, mutta kyllä se aika ymmärrettävää tavallaan on.